lähtee satoa. Mun mielestä se on mun takia istumalla lähdettä kiipeille tyhmin osuus. Niin. Ei se, mun mielestä se ei saa sellaista kuuksia. Hieno istuma lähtee hieno. Mutta että Pontsus oli hyvin, että siellä oli niinku pään korkeana lähtökahva, josta sitten teit hyppylähdöreitti. Se oli paljon jotain vitosen reittejä sille. Joo. Jos etteis, mä oon ymmärtänyt, että ei ole merkattu hirveän hyvin aina niitä. Ei kyllä. Niin alkuotteet ei mene merkattu oikein, mutta... Just näin. Ooo, ja tarkalle. Hyvä. Se on jämpi. Sitten vasajalka ylös. Hirveä lukko. Varkit tippumus niskaan. Suoraan tuon pistoon. Joo, ylemmäs. Tämä on hyvä. Sitten vaan kävelet ylös. Siitä vaan. Aika jännä. No niin, mene nyt. Oi. Flash. Siitä lähti. Liian helppo reitti kuin aika. Jees, hyvä. Hyvä. Asunta jalkaa. Saatko helottava jalan nosto. Pistetään taas se paino. Kato tarkkaan, niin pistät sen. Onko se nyt se hyvä? Se pysyy. Se pysyy siinä. Aivan varmasti pysyy. Hyvä. Eteenpäin, Ville, vai? Niin. Tuhtailua.